Elikkä tässä alkaa se toiminnallisen videon aloitus. Hotellihuoneesta hyvä näkymä. Kohta lähdetään tonne kondolihissille Stigolla. Stigohan on täällä majoittunut oikein mukavasti. Taas vähän valoa. Täällä on vähän työkaluja, jos sattuu jotain, mutta tässä on nyt vähän kolmena iltana, eikä ole käynyt mitään. Mutta tässä on tää mun Stigo. Ja tää tuli vähän semmosen rekkatuninkina rakennettua sillä idealla. Ja oikein mistäs lähetään. Aluksihan siis tää on perus SX Tangolla. Purin sen. Ja siinä on niinku rakentelujakso, mikä on periaatteessa kuvakollaasi. Siinä näkyy, mutta sitä on vedetty normaalisti trademarkkina mustalla röpöllä. Tuohon on hitsattu laput, eli piti saada pompulavalot, jengat ja kaikki. Originelli. Kiinnikekohat. Sitten piltemaston osa kilikkeitä haettu, eli hiilikuitusta mukitellinkiä. JBL Flippi 6. Se oli kompromissi, kun tähän piti saada se uusi 360 hässäkään, mutta se on ollut liian iso. Sitten on puhelintellinkejä powerbankilla. Sitten jos lähdetään tästä eestä, niin tää on vielä täysin vakio. Ja tähän teen sitten tämmösen pyramidihuijausvanerin, jossa on sitten JJ Customi rosterilätkä. Sen takana on sitten toi kirkas poremani, mutta tähän tarvii saada jatkossa semmonen läpileikattu. Se näkyy hyvin heikosti tuolla. Sitten on AliExpressiltä hommattu poliisivaloja. Sitten jo Hyvinkään originaattorilla on nämä kaikki valot, eli on pyöreitä, kirkasta parkkia. Sitten on rantsi näitä uusia. Siinä on keltaista, edessä kirkasta ja perässä punaista. Ja sitten originaattorilta ostin myös tämän laserin työvalon. Mallia nyt muista, mutta se oikeastaan se oli ensimmäinen, minkä tähän asensin. Vähän muokkasin ja pulttasin hyvin tuohon runkoon. Ja aika lailla niin kuin näkyy, kaikki on niin kuin ihan pulteella kiinni. Mitäs sitten? Sitten koko hässäkkä ohjaa tää Bilteman. Tätä näkee monessa esimerkiksi noissa jatko-ohjaamoasennuksissa. Ja tähän saa kaikenlaisia ikoneja, mutta mä valitsin tähän F-Deck Lights, eli toisin sanoen kaikki parkit. Tässä vähän valoa pois. F-Deck Lights penkkiin, joka muuten on verhoilu, otetaan kohta valot taas päälle. Penkkiin uputin noita pyöreitä, se oli tavallaan kaikkein helpoin. Se oli ensimmäinen valoasennus tähän. Sitten tuli pompulavaloja myös tähän itse runkoon. Ja tässähän kiertää nyt sitten näitä uusia rantseja. Ja kun laitan valot, niin näytän vähän, miten se on ratkaistu. Siellä on paska, pökäle, kuutiot. Sitten laitetaan noin poliisivalot. Siellä on yksi. Ja sitten on edessä tuo. Kans. Sitten lisäpitke. Valaisee ihan kivasti. Ja sitten on torvet, jotka on asentunut tuohon sivuille. On kova ääni. Tulee koputtaa. Semmosta. Mutta tohon jäi sitten kaksi vapaaksi. Mä ajattelin, että olisi laittanut alustavalot. Ja sitten tohon jotain muuta. Mutta jatkojalostuskohteen on muutamia asioita. Penkin verhoilusta näkyy. En osaa sanoa, mikä tää on, mutta sopii helvetin hyvin. Sitten täältä perästähän löytyy päävirtakytkin. Eli käännetään Stiga vähän. Noin. Täältä löytyy päävirtakytkin, mutta myös ADR-boksi, jossa on kaksi 12 voltin akkua. Tuossa on C-tekin latauspistoke. Pystyy lataa suoraan akustoon. Se voi olla, että se vaihtuu ensi vuoteen, mutta tää pärjää. Ja tossa näkyy nuo torvet.
ja kaikki johdatukset menetään niin kuin rungon alapuolella. Semmoinen. Mutta sitten yksi tärkeä asia tuli pitää näyttää, eli akinaattori Salmela Lookalike Sandals. Se on kunnianosoituksena 25 vuotta moottoriajo, neuvo urheilun hyväksi tehnyt, pyytänyt duunia. Se on Sikaflexillä vedetty siihen kiinni. Siinä nopea esittely. Mutta tässä näkyy muuten tämä lasikuitu suikalla, eli käytännössä otin muotin näistä suksista ja korotin muutama sentti, että sain noin valot asennettua sinne. Siinäpä se. Mutta kohta lähdetään tonne mäkeen kokeilemaan. Kaverilla tosiaan vastaavanlainen projekti, erilainen toteutus tietenkin. Käydään vähän katsoa, että millainen, ja katsotaan miten lasku sujuu. Ei pystytäkään. No niin. Ensimmäinen lasku. Vasta aivan mainia. No niin, kohteessa. Siinä on kaverilla isompi JP:llä, isompi lisävalo. Kaljahan siellä. Aika röyhkeä. Ja jarrut on, huomaatte varmaan, jarrut on lähtenyt pois. No joo. Sitten lähdetään testa. Ei malta lähtee vielä ajaa. Äijät fiilistelee. Mut aina sataa mustaa vettä ja aina onnistuu sen paikan särkemään. Jumalauta, eka lasku ja kumpikin ehjä. Oi oi oi. Ja akinaattori Salmela vielä elossa. Eikö se aika lähelle kuva? Häh? Eikö se aika lähelle tää kuva? Sitten viimeinen lasku tällä iltaa. Thank you.
normaalit ihmiset olisi ryyppäämässä tähän aikaan uutena vuoden aattona, mutta ei, täällä mä vittu kuvaan ja